mitä mä oon Pemarilla ajanut, ne on aivan karmeita paskoja. Mistä se tulee se, että se... Miksi tuokin joustaa noin? Ei ymmärrä. Miksi? Eikö tää voisi olla yhtä jöötiä? Joo, tervetuloa tänne taas pienen tauon jälkeen. Justiin nappasin aski irtikö. En muista mihin me jäätiin. Milloin me jäätiinkään. Niin. Tiedän varmistaa, että tuolla ne on kaikki kondiksaa tuolla kopaa, kyllä vaihelaatikossa ja no mä uskon sen, että nostan takaisin paikalle ja punttaa se sinne niin aika lailla pysyvästi ja hyvää tästä tulee. Se oli muuten semmonen homma, että kerran manuaalisoin yhden mersun ja tuonne vaihelaatikon kylkeen, niin ei sanot tartti avaimesta mitään. Sinne piti heittää. Se on elektroniikka tämä. Mutta nyt me poistamme sen vähäsenkin elektroniikan. Mennään mekanik. Tässä kun olisi yksi kaveri, niin tää helpottaisi paljon asiaa. Tää aski ei mene tonne kyllä itestä. Saa olla kameramies, mulla painaa tuota moottoria pystyyn, että mä osaan menee tämän. Mutta kokeillaan, saa se sinne hollille. Se on hieno peli tämmönenkin, niin siinä säästää ihmistä. Otetaan tunkku. Nyt se oli siellä. Niinkö huulilla. Noin. Kyllä se sinne meni. Ei se nyt oikein oo siellä. Tässä on vaan... Ei, kyllä se on porissa. Moottorin vaihdelaatikko. Niin. Sinne tuli erinäisiä pyöriviä osia. Mun mielestä siinä oli vähän onkelmaa viimeksi kun tätä laitettiin. Mä muistan, että niitä sorvattiin niitä levyjä ja niitä meni roskiin ja sitten tehtiin taas lisää ja taas meni roskiin. Mutta mun mielestä tuolla oli M5 koko paketti. Olisiko siellä joku olisiko siellä joku 200 se vauhtipyörä niinkö? Lasketaanko työ ja vaivat ja no niin 5,500 mä veikkaisin. Karkeasti. Se on BMW. Se on Hurukylän pojilta tuli ja ZF. BMW ZF ja nää paljon käyttää tätä askia Ruotsissa ihan driftingissä ja semmonen tunnettu auto kun tuo Pamsen turbokalsarit, niin niillä on esimerkiksi tämmönen vaihelaatikko Volvossa. 9,5 euroa on. Ja nää on tehty jigillä nämä askit, että ne sen puoleen niinku kestää. Nää on justia viimeisen päälle ja itse asiassa mulla löytyy 2 kappaletta näitä askia vielä hyllystä tuosta. Voin tarjosintaa 800 kappaleen myyä, mutta... Jos aikoo tehdä tämmösen daily driverin. Niin. Mutta älä nyt hyvä ihminen mene tekemään. Laita rahaa johonkin. Osta Open. Kylläpä istu huonosti. Miksi noin huonosti istuu? Pyöräyttää moottoria sieltä, niin ei tuon taivaallista mahu. Voi olla myös pyöräyttämättä. Tää tuonne, niin tuo on iso vaihe. Sitten jollakin juukelin kokoisella putkimiehellä ottaa kiinni. Aika heikosti. Onko en mä pääse vääntääkään? Ei oo mennyt metriäkään. Nyt pyörii. Joo. Eli positiivisesti meillä pyörii moottori. Noi itse asiassa se lipsahti paikalle. Se jostakin syystä vähän kanitti. Mutta nyt se olemme siellä päin. Seuraavaksi teen vaihdekepi. Semmoista ei ole varsinaisesti kokemusta, mutta se on kyllä tuolla autossa se keppi, mutta kun mä en sitä jaksa laskea, että tää on niin aika varastosta toisesta. Tuo menee tasa ja suoraan. Niin kuin se kuuluukin, se on alkuperäinen. Aivan? Moro. Se sais vähän nousta, mutta se tulee tuo vaihe
siirtäjä tuolla vastaa. Mä en tiedä, siihen tarvii jonkun holoki. Ei se voi tuolla irralla olla. Tarvii holokki tuohon ja koriin kiinni, niin... Se on vähän niinku väärästä autosta. Se on ikään kuin väärästä autosta. Täällä on tehty tilaakin vähän väärään suuntaan. Se olisi mennyt itse asiassa tuonne ihan Mersu omaan reikään, että... No, hitsataan lappu takaisin. Äijä! Lämmin! Tarviin pienet kompaktit pihdit, poistaaksemme pienen peltilapun siitä. Näytä nyt, kun sä oot sorvannut sen holkin siihen. Mä sorvasin. Oli vähän semmonen... Vaikka kahvitauja. Hyppyteräsä. Tuli tommonen aivan mutterin näköinen. Kato, mä ajattelin, että jos mä laittaisin sinne semmosen kumiletku. Tätä ei välttämättä tarvitse kuvata. Sitten se olisi sinne holokkeen, se olisi niinkö hyvä. Tiedätkö? En oikeesti. Niin joo. Mihin se tulee? Mitä? Tämä tulee tänne päin. Skeppi tulee sisälle luonnollisesti autoon. Sieltä se on huomattavasti helpompi vaihtaa vaihteita. Tuo tulee tuonne, noin. Ja tähän tulee holokki. No se siis tuohon olisi hyvä, mutta se pitäisi olla vaan niinkö... Se on kyllä niin klappi. Joo, se ei saa olla tämmönen klappi. Se pitää olla 12-millisellä reiällä tässä. Mulla on tässä. Sulla on se? Oh. Nyt häppitän, hei. Hei, mitä olisi tämmönen Mersun tukivarsi? Täällä olisi puslat ja kaikki valmiit. Häh? Oli väliä. Muuten jos nätti. Kuinka paljon? En tiedä, laittaa sinne teikkiä. Erkkaa. Tää vaan pienentää. Kyllä. Mutta kun mä ajattelin, että sä tekisit sen puslan tekisit putkeen. Niin. Putkeen ja sit se putken hitsaisit, tiedätkö, lattarautaan. Niin. Näin. Ja sitten tuolta noin, niinku tässä on tää valmis. Tämä, Siitä on. joo, BMW. No niin. Siitä on. Joo. Olihan se rumma. Ei se oikein hyvä ole. Siinä on putki. Kaikki, jotka on lähimpänä, niin otet. Tuosta tulee. Joo. Mutta tää on vähän roskanen. Eikö toisinpäin vielä? Näin. Ei se mahtuu siihen. Joo. Tää itse asiassa yllättävän hyvä. Hei, teepä tämä. Sehän tulee aika tiukka sovitus, kun laittaa tämän tänne. Joo. Joo, se voi olla. Minkä näköinen se oikein oli? Tämäkö? Tämän näköinen. Samanlainen toilta puolelta. Paljon maalia päälle. Voin mä sormilla, tuollahan löytyy valmista teflonia tankua. No niin, Sano vaan mitä, niin ei täältä tule laittaa pölinäkään. Montako metriä? Isompi putki. Erittäin hyvin sanottu. Ja se pitäisi olla semmonen, että muuta kuin pukkaa tämän siihen. Häh? Eipä semmonen kuin 26. 26. Kahtoi puhelin, että tätä varastossa ei ole yhtään 26 sisämitalla. Se on hyvä, että meillä pystyy katsoa ulkoa sisämitat. Ainevahvuus, kaikki. Kaikki näkyy. Tietokannasta vaan. Tietokannasta. Mä katson tätä neokeltaista kangasta, niin sitä oli 10 metriä. Tai tietokoneelta, niin se piti paikkaansa. Tää on 22 karvaa alla. Tää on kyllä mikään tunkivallas, sä löysit. 25. lähi. Uusi porkkana sormi. On muuten tämypeli. Tää on oikeastaan sanotaanko... Se vanha oli huomattavasti turvallisempi mulle, kun mä en oo mikään hirveän kaikista rauhallisin kaveri, kun ruvetaan sorvaamaan. Niin. Siinä kun löi vähän syöttöä, niin löi aina remmi pois päältä, mutta kun tää on vaihelaatikko vehe, niin ei lyö kuule... Ei hampaat hyppää, siinä lähtee kyllä mies mukana. Toistaiseksi kyllä hengissä. Ei oikein teräät viimeisen päällä, että älä niin hirveen läheltä, että nyt kun on. Vanha mattopuukon tänään heitetty tuohon. Kyllä meidän pitää ottaa vielä pois. No se on hyvä. Ei ollut muita katkaisutoria. Se on vaan se, että jos se keppi on näin ja
runkopalakki näin, niin... Äkkiä mä se vilikasta. Se on kyllä karmaisevan ruma taas yllätys. Se ei nyt oikein laula tuo vehe. CD40-purkki on kyllä niin lähellä, että voi tulla kohta yllätys. Se on kato sinkattua tää putki. Tulee sinkkikuume. Tulee hulluksi. Jotain muuta kuin sinkki kuumentaa. Se menisi kivasti nyt tuo holokkeen, sitten äkkiä hanaalle. Häh? Eikö ihan tosi? Kato nyt. Niin nyt se on sitten... Mitä kaikkia se oli? Krympätty, sinkattu ja kohta valaa. Kato, pyhä jysäyskö se istuu hyvin. Teekö... Näyttää pikkusen vielä ehkä vähän vihtasemmalle, mutta vetää ruuvella kiinni se tuohon nyt. Niin päästään kokeilemaan kebabia. Emil, se voi olla, että meidän pitää laittaa kuule prikkuja tonne takaa. Se jäi vähän vinoon. Mutta veitä ipet siihen. Vai löysikö se ipet? Viikö se kiinni, mä haenko mä ipet? Löysikö ipet? Viikö se kiinni, mä haenko mä ipet? Mutta veitä ipet siihen. Vai löysikö se ipet? Mä haluan pitää kiinni. Häh? Löysikö ipet? Ei. En mä sehtinyt. Täällä on kosolti. Kosolti. Kerro. Oliko sulla akkuporakone? Onko siinä? Pukataanko siihen? Onko siinä? Se on originaali osa tuo IP. Ettäkö se ottaa hyvinkin? Vois ajatella, että se olisi tuo se suuri. Voi että kun mua himottaa, olisi päästänyt kabiiniin kokeilemaan, että miten se toimii. Mä kiipeäsin. No niinhän mä kiipiesin, kun mä pääsisin. Sä voit sä laskea? Ei voi oikein laskea, kun... Mikä sieltä tippuu? Sieltä on tehty se holkki, päähtöholkki. Se ei tuo ole yhtään hyvä. Kauko tässä meneekö? Tähän kaikki 2 kertaa. Hop! Auta! Tää on karmaisevan huono. Siis tää on hirveellä liikeradalla. Miksi tää on näin kauhealla liikeradalla? Vai onko sä vaan tottunut toiseen? Se voi olla. Mutta hienosti menee kyllä päälle, ei siinä sen puolella. Mutta liikerata on kyllä karmaisevan pitkä. Tänne lappu. Ja sitten... Elää vihti. Näyttää, että tos melkein 5 minuuttia. Ei, kyllä sulla on silmä.